Meillähän on ihan täysin kotimaista kaikkia. Et ainoa mikä tulee ulkomailta niin on lakritsi uute. Eli tässä on keittiö ja toi on lakritsin keittokattila. 60 vuotta vanhalla reseptillä tehdään sitä lakritsia täällä. Eli tää on lakritsin puristusvaihe. Eli tuolta syötetään tommosia näitä peltejä, minkä päälle puristetaan sitten semmoiseksi pitkäksi pötköksi. Sitten nämä pellit laitetaan noihin kehikoihin ja sitten kehikot viedään uuniin. Ritva on varmasti Suomen paras piipuntekijä. 18 vuoden kokemuksella. Se on ihan käsityötä, eli pyöräytetään tommosella myllyllä se ympäri. Tästä tehdään lakukiekkoja. Eli otetaan tollainen nauha ja pyöräytetään tossa ruuilla se tollaiseksi kiekoksi. Ja tossa sitten giljotiini leikkaa ton lakritsipalaksi. Sitten tässä on vaaka, mikä punnitsee sitten aina sen määrän, minkä kokosta määrää tehdään. Tipahtaa metallin paljastimen läpi, tuohon mikä tekee ton pussin tonne alas. Ja sit se tulee tosta ulos.